Oho, nyt mennään kauppaan. Eli me mennään nyt kauppaan ja mä ajattelin ostaa viikon ruuat kerralla. Tässä on semmonen listakin, niin laitetaan kaikki ylös. Käytäis katsomassa, mitä paljon tulee maksamaan meidän viikon ruuat. Ja me tultinkin tänne Raisio K-supermarketille. Alussa ajattelin, että vois mennä Lidliin, koska Lidl on aina ollut mun mielestä tosi halpa kauppa. Mutta kun viime aikoina mun mielestä siellä on kuitenkin kans hinnat noussut niin paljon ja kun meillä sitä niinku lihaa menee tosi paljon ja just lihahinnat on siellä noussut. Tietenkin on siellä välillä hyviä tarjouksia, mutta supermarketissa on tosi usein niinku lihatuotteille hyviä tarjouksia. Vaikka kirjolohta tai joku semmoista saa alle 10 euroa kiloakin välillä, niin käytäis katsomassa, jos siellä olisi nyt jotain semmoistakin. Että, ja sit meillä on toi K-plussakorttikin. Sinne kerääntyy kans rahaa siitä ja ihan hyvinkin mun mielestä. Eiks ollut? Niin jotenkin mä ajattelin, että nyt vois mennä supermarkettiin. Kaupassa käyty tommonen kuitti ja tuli maksamaan hetkinen 198 euroa ja 21 senttiä. Mutta täällä on semmoset viikon ruuat. Niin meinaatko sä viksoa, että käytänkö vielä kaupassa siinä viikon aikana? Toivottavasti ei, mutta todennäköisesti käytän kuitenkin, jos jotain semmoista pientä ostamassa, niin varmasti, mutta ei mitään erityistä. Tässä on niinku perusruuat varmaan siinä. No ties kun ruokaylly loppuu tai jotain semmoista, niin täytyy sit kuitenkin mennä, mutta joo. Mun mielestä ei paha hinta. Tuommoisen viikon ruoka. Meitä on sitten niinku minä, Miksu ja kaksi lastakin vielä, niin ei ole niinku kauhean paha hinta. Ja kuitenkin ihan hyvät ruuat siitä tuli ostettua. Mutta tää on vähän poikkeuksellinen viikko, koska mulla alkaa semmonen tyhjennysviikko ja mä en syö niin paljon silloin. Ja syön ehkä semmoista enemmän proteiinia ja vähemmän hiilareita ja semottia. Ja muutenkin, jos haluatte katsoa miten mä tyhjennän itsensä. Eli meillä on sit semmonen niinku joskus Humalassa tehty veto, että mulla pitää laihtua sitten helmikuun viimeinen päivä. Se on sitten varmaan kahden viikon päästä tiistai mun mielestä on se helmikuun viimeinen päivä. Silloin mulla pitää painaa alle 120 kiloa. Niin perjantaina mä tulin töistä, mä kävin vaakan päällä. Se oli 123,5 kiloa, eli ei ollut paljon enää. 3,5 kiloa, mutta nyt viikonloppu aikana meillä on käynyt kavereita ja sitten nyt olen syönyt, itse asiassa rajoittanut tosi paljon, mutta kuitenkin luvannut itselle kaikenlaista ruokaa. Ja tänä aamulla mä painasin 129,5 kiloa. Että 9,5 kiloa ainakin pitää nyt laihtua siinä vähän yli viikon aikana, niin mutta mä en ole kyllä yhtään huolissa siitä, koska mä tiedän, että nyt tässä tuli semmoista nestettä aika paljon, tuli syöty suolasta ja
ja kaikenlaista, niin uskon, että tästä painoa rupeaa lähtemään aika hyvin. Ja silloin kun mä tein meille sen tyhjennyksen, niin sieltä sitten vasta lähteekin. En suosittele kenelläkään semmoista tyhjennystä. Tää on tosi epäterveellistä ja aivan turhaa. Mutta, ja niin mullekin on se itse asiassa se laihtuttaminen tällä hetkellä aivan turha. Ei semmoista pitäisi tässä vaiheessa tehdä missä nimessä. Mulla on kisakausi tulossa, on jo tiedossa kisoja, missä mulla pitää olla hyvässä kunnossa. Mulla pitäisi nyt itse asiassa just lihoa. Siis niinku kalorit pitää olla plussapuolella eikä missään miinuspuolella, ja sitten vielä tuommoinen tyhjennys, niin tämä on aivan turha. Se häiritsee mun treenejä ja kaikkea, mutta kun siitä on joskus lyöty veto, mä en edes tiedä mistä syystä, mutta joskus tuli tehty semmonen. Niin, ja se on Erki idea. Niin oli, tai mä en muista kenen idea. Erki. Siitä on nyt YouTubessa video, kun me tehtiin se veto itse asiassa. Mutta se on semmonen, itse asiassa mä tiedän, että niinku, mitä mä sanon se, että se näyttää miten hyvin sä pystyt sitä niinku sun itsekuri kanssa semmonen, että jos mä olen lupannut, mä aina yritän tehdä ja niin, no siitä se, mutta kuitenkin, jos haluatte nähdä miten mä teen sen tyhjennyksä, niin sit pysykää tietenkin kanavalla, että mä alun perin ajattelin, että mä teen sen tyhjennyksen aloitan jo maanantaina, mutta kun se on vähän liian aikaisin, että sit, ja kun on just sovittu näin, että se, just se viimeinen päivä pitää olla se, helmikuun viimeinen päivä just pitää olla se alle 120 kilo. Ei niinku päivä ennen, eikä päivä ei myöhemmin, just se sama päivä, niin mä en vissi vielä ihan huomenna viitti aloittaa, se tulee liian aikaisin. Ja se tulee olemaan tosi raskasta, mä tiedän. Alussa se ehkä ei ole paha, mutta se viimeiset päivät, ne tulee olemaan tosi vaikeita. Itseks miksi sun kääntä vähän kamera pystyyn päin, mutta se on ihan minussa. Niin, joo. Tuommoista sit vaan halusin sanoa teille. Onko sulla miksi vielä jotain sanottavaa? Ei. Joo. Mä sitten todennäköisesti ehkä joka päivä rupen tekemään niitä videoita, että katsotaan miten mun se paino laskee. Eli, niin, tänä aamulla olin 129,5 kiloa. Huomenna mennä töihin, mä veikkaisin, että se on 125 kiloa. Että nyt päivän aikana varmaan tippuu just niinku nesteitä lähtee tosi nopeasti pois, ja uskon, että huomenna se on jo 125 kiloa. Sitten rupeaa lähtemään pikkasen hitaammin taas. Ja sitten kun mä vasta aloitan tyhjennyksen, sit se loppu pitäisi olla vielä kyllä taas semmonen nopea. Ja niin, joka päivä yritetään tehdä videoita, ja uskon, että miksi olikin sanon etukäteen, että saat olla, että silloin kun mulla on kalorit niin miinuspuolella ja tyhjennykset kaikki jutut, niin tosi helposti tulee kiukkuja ja semmoista raivoja, niin yrittää sit vaan kestää, mutta semmoista se vaan on. Ei mulla paljon mitään muuta. Mä nähdään taas siis todennäköisesti huomenna, että mä yritän tehdä siitä joka päivä joku pätkä ainakin. Niin. Ei tässä mitään muuta. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja se on moro.